Verämälle vaan. Joo, se on Markus Tulva ry:stä päivää. Mä ihmettelinkin, että ketä siellä oveen hakkas, mutta tervetuloa. Me ollaan täällä Tulva ry:n uusissa tiloissa telakalla. Nimi tulee siitä, että on vanha venekorjaamo. Täällä on 604 sisätilaa, 5004 pihaa. Ja tänne pääsee nuoret tekee kaiken näköisiä pajoja ja workshoppeja, musiikkia, maalailee, järkkäilee vaikka omia keikkoja, pitää vaikka paneeleita. Sen sijaan, että ne on tuolla jossain muualla tekee pahuuksia. Täällä ollaan nyt remppaamassa, pian alkaa olla valmista ja nyt on se aika, että mä vien teidät kierrokselle. Tarttu mun käteen, let's go. Jees, nyt ollaan tässä toimistopuolella, just kun ollaan tultu sisään. Täällä väännetään tiukkoja neuvotteluita, täällä on kahvia aina ja täällä jauhetaan ja väännetään kättä. Täällä on myös heti, meillä on tämmönen malliesimerkki nuori, tässä editoi, harjoittelija, just Tulva-videota ja tekee taikoja täällä. Tulevaisuudessa luultavasti täällä tulee olemaan myös paljon enemmän nuoria, jotka tekee tätä ja tekijöitä syntyy. Jatketaan eteenpäin. Täältä siirrytään sitten tyylikkäästi laid back asenteella tänne studioon. Tarkkaamoa oikeastaan tuplaovien takaa löytyy niin kuin pitääkin. Joku voi luulla nopeasti katsotaan sauna, mutta ei tää ole mikään sauna. Tää matsku, kaikki mitä näette, tämähän vähän vielä raksataan, ollaan vielä vähän vaiheessa, mutta kaikki tää materiaali yli 80% on kierrätetystä materiaalista tehtyä. Täällä on hienot laminaattilattiat ja hienot seinät. Tänne voi nuoret tulla miksaamaan, masteroimaan, editoimaan, kaikkea äänittämään, kaikkea mikä liittyy musiikkiin ja siihen ammattilaisten avustuksella. Täällä on mahdollisuus tehdä itselle oma tulevaisuus ja tehdä sitä, mistä mahdollisesti nauttii. Eli täällä tehdään iso juttu ja nuorethan on tulevaisuus. Sehän jengi tietää jo, eiks niin? Lähdetään jatkaa eteen. Siinä tuli aika hyviä pointteja. Jes, niin kuin näette, täällä ei levätä, täällä ei niin tehdä mitään turhaa. Täällä on eläviä taiteilijoita, maalaa seiniä. Ja mahdollisesti myös nuoria voi jossain vaiheessa olla maalailemaan täällä. Jos semmoiset hommat kiinnostaa, niin sekin onnistuu. Jes, nyt ollaan nyt täällä. Äsken oltiin tuossa tarkkaamossa, niin kuin näkyy tuolla. Ei vielä ole vielä laseja tuossa tuplaikkunaan, mutta ollaan tässä toisella puolella. Täällä nuoret pääsee äänittämään. Bändi ei pystyy nauhoittamaan laulua, puhetta, räppiä, satuja, ihan mitä vaan. Niin täällä sen pystyy tekemään. Tää on vielä vähän kesken, mutta lamput roikkuu ja on sammunutkin. Pikkuhiljaa tää lähtee tästä kasaantua ja mä väitän, että tää tulee olemaan todella iso apu nuorille Oulussa. Kaikki, joita kiinnostaa media, niin tää on se mesta. Nuorille tässä tehdään, halutaan, että nuoret menestyy. Upeeta, hyvää äijää. Jees, eli täällä on välinen varasto. Täältä löytyy sitten kaikkea Tulvan omaisuutta ja tavaraa ja on meinaan hienoja laitteita ja näitä pääsee nuoret sitten käyttämään, mitä mahdollisesti ehkä välttämättä muuten pääsis. Niin näillä pääsee sitten taas hienot kamat avustuksella ja voi tehdä isoja juttuja. Ja eihän me muut tehdäkään. Sen lisäksi historiaa joka päivä, mutta... Eli tällainen varasto täältä löytyy. Koska meininki on näin rap ja meininki on niin aitoa, studiohan ei ole vielä valmiina, mutta tällainen mörkö ollaan tänne duunattu. Siellä pystyy saunassa heittämään just niin sanotusti löylyä ja räppää niin kovat verset, että hiki lentää. Just tiedät. Tervetuloa nyt sitten tähän huoneeseen. Tää on editointihuone. Tää ei ehkä vielä näytä siltä, mutta semmoiseksi tää tulee syntymään, uskokaa tai älkää. Täällä kaapin takana sitten editointipöytä luultavasti. En tiedä tuleeko tähän vai istuuko täällä editointijohtaja sitten. Täällä voi nuoret sitten editoida niitä videoita ja duunailla ja edelleen ammattilaisten avustuksella. Lähdetään jatkaa matkaa. Tunnetuin. Tuntematon. Jos kuulut tunnetuin tuntematon biisi, niin se on kuvattu täällä. Tervetuloa tänne niin sanottuun taidepuolelle. Tää näyttää täältä. Aika vekkulin näköinen mesta, eikö se ole? Täällä on Don Poro, Oulu elävä legenda, just työn parissa. Täällä mahdollisesti voidaan järjestää tulevaisuudessa nuorille taidepajaa, eli pääsee spreijailemaan, maalailemaan, piirtäilemään, mahdollisesti mestariavustuksella. Sen sijaan tosiaan, että nuoret on jossain ulkona tai jossain muualla spreijailemaan jotain, tekee vandaalijuttuja, niin täällä pystyy sitten tekemään niitä ihan ilman, että kukaan antaa kun korkeintaan kehuu, että onpa hieno työ. Eli semmoinen mahdollisuus löytyy myös täältä. Miettikää siitä taide. Nyt siirrytään täältä taiteen puolelle tänne taiteeseen. Täällä onkin mies hommissa. So Henry! Tervetuloa. Eli tässä on tämmönen niin sanottu matalan kynnyksen lava, josta jopa minä pystyn pääsen tänne ylös. Eli tässä on nyt lava ja se on nyt tähän tullut. Henkka, mitä täällä tulee tapahtua? No tässä olisi tarkoitus, että nuoret ja no ihan kaikki yleensäkin niin vois järjestää jotakin omia pienimuotoisia keikkoja, että tähän saliin varmaan mahtuu joku 100-150 ihmistä yleisöksi. Ja tää on tämmöstä matalan kynnyksen lavaa rakennettu ja tuossa päätössä meillä on kellutusseinä sitten vähän niinku blokkaamassa sitä, että ääni ei niin paljon vuoda tuonne
ulkopuolelle, kun tuossa aletaan meteliä. Ja sama oli toinen puoli tuolla seinässä. Oli Joo, siis tuolle seinälle on tehty vaan pelkästään eristys. Et siinä on semmoinen iso metalliovi, tai on iso metalliovi, mutta se on eristetty ja veetty sinnekin höyrysulkumuovit. Ei huudoja pauku samalla. Täällä pystyy sitten tosiaan siis nuoret esiintyy, pienet bändit, joilla ei ole vielä nimeä niin paljon tai ehkä vähän ramppikuumetta, mutta täällä on tosiaan tää matala kynnys. Täältä pystyy hyppäämään, vaikka jännittäisikin, ja täällä pystyy esiintyä sitten vaikka perheelle, jos haluaa. Sen lisäksi, että täällä on se, niin täällähän pystyy sitten valokuvausta järjestämään. Täällä pystyy elokuvameininkiä vähän tekemään, musavideomeininkiä, pitää puheita, paneelia, green screen mahdollisuus. Tossa oli nuoria auttamassa äsken, kun päällystettiin tätä lavaa ja niilläkin tuli jotakin elokuvavisioita, että voi jotain omia videoiltoja pitää kanssa tässä, että kun saadaan vaan valkokangasta ja green screenia tohon roikkumaan, niin kyllähän tää niinku moneksi taittuu. Seinät tulee olemaan mustaa, koko mesta tulee olemaan musta. Ja ensinnäkin halutaan vielä kiittää niistä matoista, niin Oulu kaupunki. Kiitos, ootte tekemässä oululaisten nuorten tulevaisuudesta parempaa ja valoisempaa. Koska sitähän me kaikki halutaan. Täältä jatkuu. Jengi luulee, että eihän tää nyt enää voi jatkua. Ei nyt tämmösiä tiloja voi kellään olla, mutta kyllä tää vaan nyt näin menee. Nyt ollaan täällä telakan isoimmassa osassa, 244 halli. Tää on kylmä halli. Meillä ei ihan riitä budjetti fiksaamaan tätä lämpimäksi. Mutta idea on se, että kesällä kun järjestetään festareita tuossa pihalla, niin tänne tulisi pieni esiintymislava ja sitten niin sanotusti tämmönen sisähalli, missä esiintyy. Toinen mahdollisuus myös, mitä meillä on mielessä, että tästä saisi joku pienen skeittiparkin. Että sekin voisi olla yksi mahdollisuus myös. Ja siinä olisi nuorille sitten, pääsee tänne rullailemaan. Semmoinenkin mahdollisuus löytyy täältä. Eli mahdollisuuksia taivas on vaan rajana, eikä sekään oikeastaan raja, että me mennään senkin yli. Hei, tähän väliin nopea shoutout meidän valomies. Tässä on meidän yksi nuori karhuperheen jäsen, joka on täällä harjoittelee kanssa. What up? Nyt mennään tsekkaa tonne ylös kaikkein pyhimpään. Mä oon kuullut, että siellä on kans joku oululainen tekijä. Nyt kun voitte jo kelaa, että voiko mukaan vielä jotain tehdä tämän kaiken lisäksi, mitä me ollaan jo näytetty teille, niin täällä on itse mies, joka esittely kaipaa. Muor, Henri Lyytinen, Lulu Muor. Mitä äijä tekee tää? Äijä maalaa seiniä. Henri Lyytinen, mikä on homman nimi? Elikkä tänne me tehdään Maarille varastoon. Vaatteet tulee tänne täyteen ja tänne tulee myös sitten, että olisi mahdollisuus tehdä ihan niinkö nuorten kanssa painaa vaatteita, suunnitella vaatteita. Kamat löytyy, pitää raahata vielä teollisuusompelukonetta, on broderauksien mahdollisuutta, on digitaalista suunnittelua, pystyy tehdä kaikkea mahdollista. Kaikki oikeastaan, mitä täällä ei ole, niin sitähän me ei tarvita. Ei todellakaan, täällä löytyy kaikki. Eli täällä on nuoret semmonen seuraava haippimerkki, jos sulla on siellä päässä, sä oot keksinyt herännyt tänä aamulla, että tää on se juttu. Tää on se mesta, missä voit duunaa. Mielellä autetaan. Koska sitä me tehdään. Mitä sä teet, jos sä autat? Me saadaan siitä, että me autetaan. Less is more. More is less is more. 100% kierrätettyä tavaraa. Shoutout valomiehille. Meitä löytyy myös kloonauslaboratorio täältä.